Wow, c'est le camionnier hier. Il s'en prend-il en quelqu'un? Si, il s'en la porte. Mä havittiin se koko suuri sota. Rusku palasi. Hän toi mukanaan kuolana ja hirveänä sotilaita. Minä, Poti ja Reissu lähdettiin pakomatkalle. Olimme kulkeneet jo vähän aikaa ja sitten näimme, että Blobi palasi veneellä. Sitten me ymmärsimme, että nyt on aika palata takaisin sataan ja voittaa tyhmä naapurini Rusku, joka aloitti tämän kaiken jollain tyhmällä aprillipilalla, jonka muistan ikuisesti. Elikkä he tulivat huutelemaan minun pihalle. Poti, Teddy, Reissu! Oletteko te siinä? Kun näimme Blobin, kertoimme mitä oli tapahtunut ja alkoimme valmistautua hyökkäykseen ja tulevaan sotaan. Ruskun armeija, aivan hirveän kokoinen. Nyt on aika, menkää! Ison alle näkyy. Haha. Kuka kyypää ylös? Ammutaan Blobia, haha! Siitä sai! Reissu näkyy, täältä tulee! Ai minun käsi! Osuin! Reissua ei ammuta! Hei, löysin Ruskun! Se on tehty. Rusku hävisi sodan ja Blobi palasi omaan kotiin.